Millaht alkahemme farkapätteet manimus pihtaa tän studiovuorossa. Mä on tihte mi väljimme tän tiematta tuul pihtaa chuojahi manimutjan tain studio sessionain ko Nikolas chuojahadan pihtäs sello ja Iera pihtain sofassa chuojahan kitarra. Taht pihtala adjon millaht hutkan oda heivehusaitaasa ja en lahnu ollu chuojahan. Tiena oda heivehusaitaan pihtan on tassattar tien taafusalle kelttolas vikkaht adjutan manna chaada tällä suomaa koihpiessa vähän eräällään pihtää tää lauluht jutsuja.